Aha, voisi tehdä tässä jonkun pienen videon tai pätkän tässä. Niin, että morjesta vaan, että taas tulee aina harvakselta niin kauhean usein tuu tehtyä niitä, niin aina välillä teen ne. Harrastuksen pohjalta, niin itse asiassa tuossa on kattelu noita tätä pyöräilyn nyt, että kattelu vaan kanssa no sanotaan nyt oma mielipide kanssa noista, sanotaan nyt noista bensahinnoista nyt vaikka. Kattelu noita. Harmittaa vaan kun kattelee niitä, että kun mitä joskus aikoinaan oli, niin kun ei muista yhtään mitä ne oli sitten noi bensahinnot, niin vähän harmittaa se, että kun minkä takia ne täytyy sitten mennä ihan noin kauheen korkealle sitten, että yli 2 euroa, melkein 2, mitä tossa oli yksikin, niin 2,33 oli siinä ja voitais tuossa vähän kattella tuossa sitten kun mä menen tuosta eteenpäin, niin vähän katsoa, jos sattuu, täytyy nyt katsoa vähän sillä lailla, ettei katsotaan nyt onnistuuko se kuvaaminen tuossa sillä lailla, ettei nyt kaikki ihan sitten, mutta katsotaan, että kuinka missä hinnoissa menee noita bensahinnat. Sais vähän kans tuonne sinne YouTubeen kans laittaa noita kans sitten. Katsotaan tuossa, mä menen tuossa pyörällä nyt tässä, niin katsotaan, niin tuossa on nyt ensimmäinen, niin katsotaan minkä hintaista toi bensa tuossa on. Ei se harmittaa vaan toisien puolesta, kun toiset ajatellaan, että autoilee sitten ja vähäkään on mitään sitä hyvä, että jos sattuu, että joskus sitten tarvitsee jotain kyytiä jostain, niin kun harmittaa vaan, että kun bensaa ei saa sitten niin kauheasti, että jos jotain kysyy, että heittäisikö sä johonkin vaikka sitten, niin näin. No, mutta katsotaan tuossa jos sitten näin, että jos tarvitsee jotain kyytä, pakkohan sitä aina bensarahaa tietysti on antaa, että no 20 pääsee jo jonkin matkaa, että ja näin, että johonkin päin siis kiekkuu, autoilee siis. Katsotaan nyt tossa. Komea rekka menee tossa. Viittisiköhän sitä? En mä viittisi sitä. No voin mä nyt vähän sitä täältä päin. Niin. Jos se vaan jäi sinne. Komea rekka meni siinä. Komea kuvat meinaan oli siinä. No. Ei viitti kaikkia kuvata. No. Katsotaan. Katsotaan sitten tää ensimmäinen. Aha, tässä on sitten. Melkein 2,40. Tuossa en tiedä näkyykö se sinne, mutta sitten. No mennään tuonne päin, niin tehdään kieppaamassa toi. Ympäri nähdään tuossa sitten, että mikä se V-paperi. Tuossa. Tohintasta on tässä. No ei sillä. Se on se hinta mikä on ja katsotaan tästä eteenpäin taas sitten. Täytyy varmaan tuoda jossain kerran. Niin kun mä sieltä kieputaan nyt. Katsotaan tuota. Tarraanko tuota. Haisee täällä savu. Aini juustopotti. Mä nyt viitin tuonne päin. Vaihtuu sinne. Joo. Nyt vaihtuu. No. Tää on tää pieni, sanotaan tää pieni kahva, kuvauskahva. Tää on hyvä, että
ja pystyy pitää hyvin kiinni tässä. Tää näin vaan. No, ei se voi mitään tuon. Katsotaan tuosta. On toikin. ST1. 2, 3. Dieselin. Onks dieselin mutta kalliin? Kuinka voi olla? Kuin 9. Kuinka se voi olla noin? Ei kai nyt voi olla. Eikä dieselin voi noin kalliimpaa olla kuin toi bensa. Täh? Onko se? Kattokaa ne. Oo, kyllä. Kyllä se vaan niin on. Dieseli kalliimpaa kuin bensa vai? Kuinka voi olla? Ei hyvänä noin. Oliko se? On se dieseli. Joo. Kyllä. Hyvä. Voi voi. Kyllä. Nyt. On siinä. Voi juuttaportti siinä. Siinä. Siinä on JS-portti. Tässä on tää on hyvä. Tää on nopea. Joo. Aika kallista on. No, ei kyllä mitään voi. Se on. Tää aika dieseli kalliin. Joo. Katsotaan, mikä hintasta muualla. Sitten. Mennään tuota sitten. Pääsisikö tuota? Mennään tuota. Tässä on. Mikäs tässä on tää bensu? Diesel. Onks kyllä dieseli hyvä? Kuinka voi olla mahdollista? Tässä saa hyvin. Joo, kyllä. On se. Tohinta, kyllä, kyllä. On se vaan se. Joo. Ei voi. Muuta sanoo, että kyllä se vaan on. Aikoihin menty, että ennen mitä mä jo sanotaan, kun mä ostin tota mopoon bensaa silloin aikoina, ei se tuossa hinnoissa ole. Sanotaan, että mä ainakaan pystyisin. En kyllä oo enää. Otetaan näin. Pääsisikö täältä pois? Pääsis. Nää täältä pois. Huh. No, sämpistä täällä. Viis. Mä en... Ei. Sanotaan, että kun mä pyöräilen, niin ottaa vaan niin kuin sillain, että kun toisten puolesta silloin ostuu pakostikin ajaa sitä autoa ja näitä kuorma-autoja. Niin. Niin. Kyllä. On se sen. Pääsee mitä te joku jostain pois. No. Joo, on se. Tossa on sama. Toivotaan nyt sitä, että se laskisi siitä alemmaksi. Toivotaan. Toivottavasti mä menen ainakin täältä sitten tuonne
pääsisikö tää tonne? Pääsisikö täältä tonne? Ylittää vai täytyykö mun kääntyä tuota? Tuota sitten. En mä täältä tonne. Mennään sitten täältä. En mä tonne lähtö niin pyörällä ja tonne siis. Mä menen täältä tietä sivuun. Toiselle puolelle. Takaisin. Kiaputaan nyt ja katsellaan aikamme kuulua. Mitä on? Voi tehdä muutakaan tekemistä. Niin. Niin, tämmöstä. Citymarketti. Tää on Citymarketti. Se on kaffahalli ja... Joo. No, nyt se tuli. No, niin. Tähän voi. Niin, se näyttää. Niin. Viuhti siinä. Siinä on viuhti. Katsokaa nähdä. Viuhti. Niin. Noin. Se voi purra. Kyllä ihmisen poni voi purra. Täytyy olla... Varovainen siis. Tuota mä vähän siirtyn. Niin, täältä näin. Noin. Noin. Niin. Hieno. No ei, älä nyt. Siinä. Niin. Se voi purra tuo joku poni. Ja sä tiedät mitä. No niin. Mä oon täällä ennenkin. Mä oon täällä ennenkin käynyt täällä. Siinä menee hissi siinä. Menee hissi. Niin tota. Mennään tonne. Joo, on tuossa kahveet näkö. Pyynikin näkötornissa. Nyt käydään täällä. Kattomassa. Hyvä. Toivottavasti tää tuuli ei kauheasti täällä ole, mutta mennään reippaasti tää rappuset ylös. Mä kuvaan tän nyt tuon tollasta ikkunasta vähän. Mennään kattoo sinne ylös. Hyvä. On se hyvää munkkia, mutta tää on hyvä kun... Hyvä. Tässä tulee hyvää liikuntaa, kun sä... Kävelet nää rappuset. Ei sitä hissillä vitku. Elikkä ekana syö munkin ja sitten juot kahvea. Niin. Tää on hyvä. Liikuntaa sitten lähtee se. Kuluu samalla. Voi jos kun kävelet tänne. Nää rappuset. Ei viti tulla hissillä. Jos sä lähdet hissillä tonne, no, te jotka ei pysty kunnolla tietystikin, se voi tietysti ajateltavaa, mutta mä nyt kävelen tän rappuset ylös. Ollaan jo korkealla.
Niin, siis korkeudella. Katsotaan, käy, toivottavasti tähän ei kauheasti käy. Toi. Kuinka korkealla mä? Täällä on ensimmäiset nää. Kuinka korkealla? No niin. Olemme tässä. Kohtia menemme nämä rappuset ylös. Tästä. Näin. Tää on 2 euroa tää sitten tämä. Ei se mikään. Käydään aina silloin tällöin. Täällä katsomassa. Ollaanpas jo korkealla. Opa sama iso. Mikä maski tuo? Joo. Itse asiassa. Joo. Tässä on hissi sitten. Enintään. Vaaraksa. Joo. Täälläkin, kun täällä on tyhjä, noin kuuluu tonne. Se on joku kare. Mikä se on? Tää on niinku... Tää on mikä tonttaa. Siis... Mitä tästä? Joo. Joo, se on että... Aika... Tulee joku asia jotain. Katsotaan. Tuleeko sieltä ulos? Ei siis sisälle, anteeksi. Minä olen menossa ulos. Musta tällä liposta. Käypä siellä tuuli. En tiedä miksi se. Semmosta täällä nyt sitten. Täällä nyt sitten. Ollaan täällä ylhäällä ja täällä on kyllä hyvät näköalat. Siinä on tota. Siinä saa sitten tupakoirakin. Mutta tota. Katsellaan vähän aikaa tässä maisemia. Kyllä. Täällä olisi hyvä, kun näkis kyöntää, että jostain tuon... Näkis kyöntää, että jostain tuon... Ei täällä mistään. Täytyy muuten katsoa tarkkaan. Joo. Täällä on kuin... Meniks tää nyt pimeäksi? Ei mennä. Ihan. Näkyykö täällä? Joo. Tuon pissastuja. Aika. Näköala. Siinä on aikamoinen masto toi. Ja menee vaijeria tonne. Voit periaatteessa... Tää on itse asiassa joo. Katsotaan. Ko. No niin, sitten tuolla on haulitorni. Tuolla on. Katsotaan. Tuolla. Niin, itse asiassa tollanen maas. Tollanen. Tuona. Aika. Tollasta. Mitä siellä? Aikamoisia vaijereita menee alas jo. Mitä siellä on kaikkea?
Kyllä siellä kaiken näköisiä. Vau, wow, mitäs toi? Joo, se on tuolla, joo. Noin. Tuolla. Sitten. Pääsisikö, että tässä on, tässä on aika... Niin. Mistäs toi niinku lähtee? Se lähtee tosta. Tuolta. Tonne. No. Aika monen tuuli käy täällä, ettei täällä... Mihinkä toi muuten? Niin. Tuleeko se... Tonnekin menee vaijeri tonne siis. Aikamoisia kuuluvuuksia. Onko tääkin? Kuuluu aina. Jaa, siinä on joku pistänyt lukot. Tämmöistä maisemaa täällä sitten. Mikäs toi torni? Jaa, niin toi on toi nä... Toi on toi... Niin, tuon... Tuon särkän... Niin, ja niin. Takaisin särkän toi näsin neula. Lähennetään sinne. Tuommoinen. Siellä on näsinneula. Siellä. Sitten siellä on. Noin. Kyllä. Täällä on aika, aika hyvät. Ja tuohan sitten. Tonne ruvetaan just, tuohon tehdään sitä ratikkojuttua tonne. Tuo noin. Tuo. Jaa siellä. Mikäs toi? Tuo ratikka tuo. Tuo menee ratikka. Tuo menee ratikka. Ratikka meni siellä. Missäs musta? Katsotaan. Onko se Rajasalmen silta tuo päin sitten? Hei, onks toi... Ootas, onks toi tota... Musta, onks toi musta? Tuo noin. Tällais. Näin. Komeet maisemat. Semmosta. Semmosta. Näin. Näin. Sitten lähdemme takaisin päin tonne alas. Aika viileä. Näin. No niin, ja sitten menemme pois päin.
pois päin alas. Kukas sieltä? Mennäänkö tästä etuperin vai takaperin? Mennään. Kyllä. Mennään sitä, että... Niin on noin ikuun. Ne on tänne. Mennään täältä sitten. Ja siinä on joku pistänyt silmät siihen. Silmät. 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 Joo. Joku koirin kanssa. Tästä sitten. No niin, ja nyt päästiin meille. Noin, se tuli käytyä siellä. Kai siellä oli viireä semmoinen, mutta ei se mitään, se oli ihan... Ei senkään paha siltä ollut. Mitä se oli? Mä noita näytä kuulua. Näkyykö se? Katsotaan tosta. Aikuinen. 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 Näkyykö se siinä? Tähän se rippuu. Siis. Tollanen, 2022, ja sitten tota, 2 euroa vaan, pyynikin näytön, kannattaa käyrä, eli kannattaa käyrä, siis. No, jos haluaa siis, ei pakko ole tietysti. Joo. No, 2 euroa. Semmosta. Joo. Menemme alaspäin. Mennään alaspäin. Tulee vähän pitkä... Tulee pitkä video, mutta ei sinne mitään ole, että tulkoon. Mennään tästä. Tuli hiis. Niin, se on musta sitten, kuulkaa. Alaspäin. Mennään me tästä kohtaa, kun ei tässä ole tiedä. Ei me. Tässä. No. Niin, tossa oli. Ja tossa oli toi lantinnikko. Kyllä. No, ei se. Näin. Kahvet saa tuo sitten. Joo, ei vittu sitä voisi mennä. Ja kahvet. Mm-hmm.
tällaista. Tällaista täällä. Näin, tämmöistä. Näin, tuli käytyä. Kahveella ei näkö tuo ylhäällä. No, en mä kuvaa enempää. No, se on moro.